Quero um superlato. Oh shit, täällä pystyy blokkaa. Keinolla. Tiesit sä Vili, että noit arvet pystyy blokkaa? Haravoita. Arveita, nuolia. Ah, joo, huomasin. Haravoita. Ja ne ampuu haravia sellainen. Älä tiputa mun, oi jumalauta. Mä en kuollu. I didn't die, let's run. Näköjään sen voi ehkä skippaa. Onks tossa joku vai? Ei saatana, tuli joku hirveä mörkö. Se on vitu, se kasvaa näköinen. Mä niin kuolen sille. Siis vittu toi ihan sairaan näköinen. Pääsenköhän mä tosta ohi, jos mä vaan hyppään tästä alas. No yksi olisi Sacred. tietysti toi vitun Elder Scrolls Online, mutta sekin on taas joku 80, Niin. se on tietysti Ei se silloin niin paljon. alennuksessa, kun no, tää Gold Edition Premium Bundle on ainakin. No, kuka ostaa Gold Edition? Miksi on Jos ei. muuten joka vitun pelin alla suosituksissa on Pathfinder 1? Koska se on Vaikka se in. on paska. Oh, mitä? Mistä vitus toi tuli, mistä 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 toi tuli. Ei vittu, mä pääsen pois täältä. Fuck, mä oon fuckissa, mä oon niin fuckissa. Nyt se vittu tuijottaa mua tuolta, mä pääsen vittuun täältä. Voi vittu. Okei, se lähti menee hyvä. No se oli helppo voitto. Mä se nyt voittu. Se oli karkurus. Elkorut. Voi paska, mä oon pakko mennä sinne, kun mä pääsen muuten. Mä vannoin sitä, että puskan takaa hyppää joku Jussi, niin vittu. Jussi. Vittu, mikä mörkö oikeesti. Vittu, no niin, Genji. Onks mulla Se on tähän vähän hullua panoksia? näin, että matelee tossa. On, mulla on vittu 5. Mä ammun tällasella sitä vittu. Et sä just Se ei vittu tehnyt tehnyt paskaakaan mitään. damagea siihen. Mihin se menee? No vittu, toi teki 1000 damagea eikä osunut edes päähän. No vaihdetaan sitten tähän aseeseen. Kyllä nyt ensin venää, että se tulee takaisin. Varmasti osun siihen vittu. Varmasti osun siihen. Kyllä se saattaisi viedä johonkin. Oh my god! Ei pitäisi pro... Oh my god! Mä ammuin... No. Vittu, mä oon idiootti. Vittu, mä lankapusotti. Mun viimeinen chanssi, mä vittu ammun ohi, koska mä en vittu jaksa odottaa. Ei, mä en jaksa pelata tätä peliä. Mikä vittu toi, mikä vittu toi, mikä vittu toi on? Mikä toi on, vittu sateenvarjo? Se on vittu bullshit sateenvarjo. You go fuck yourself, you fuck yourself. Mä löysin sen, Vili. Löysin sen temppelin. Mikä vittu temppelin? Se minne piti mennä todennäköisesti, ja täällä on tämmönen smurfi. Mikä toi on? Joku vitun muksu. Hyi saatana. Okei, tää muksu ei oikein osaa tehdä mitään paitsi nuolla mua. Tää vittu. Perus Japanese monsters. Älä sano, että toi on boss fight. Uish! Tossa on joku vitun yokai spawni, enkä mä haluais mennä siihen. Mutta menin jo ja se on ihan... Nonni. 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 Voi vittu. Uish saamari, voi vittu, kun mä säikään. Niin... Kuka täällä on, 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 kuka... Joku vitun paska ampuu tuolta ylhäältä! No niin, tossa on joku yokai spawni. Vittu kiitos. Sieltä niin saa tulla semmonen punainen jättiläinen. Rektasin sen, oh my goodness. Ihan tosiis, kuka on healeri? Mikä vittu? Ja sä jatkat Overwatchia. Nää vittu hintit ei haluta healeriä vittu. Ehkä sun pitäisi olla healeri.
Alkaa kun on laskelmoinnit päässä. Hei, täällä on toinen smurfi. No niin, kiitos. Ja, oletko sinä kompissa kylkissä? Kompissa? Vitu huora. Ei fi. Noniin. No ehkä menen katsoa mitä sieltä toisesta paikasta löytyy. Voisin yrittää hakata hänet. Mikä toi on? Joku vitun lintu! Ihan tosi jätkät, hei. Te ootte siellä vitun pointilla, miksi et voi ottaa sitä? Jesus Christ! Jesus Christ! Me lähdettiin menee. Tää on fucked up. This is some fucked up shit. Tuutko tänne vai? Et tuu. Joo, Vili. Taisin löytää sellaisen asian, jota kutsutaan niin sanotusti boss fightiksi melkein. Et oo vittu tosissas. No niin. Nyt vaan voittamaan se paskiainen. Joo, kato kun mä voitan ton vitun linnun, kun mä tiedän, että vittu pitää tehdä sille. Miten tää paska blokkaa tällaisella aseella? Ota sitä vitun ruokaa! Siis tuolta menee niin vähän elämää, ettei mitään järkeä. Pitääkö mun tässä vaihtaa kirveeseen? Nä, sinne menin. We'll try this out. Toi tee yhtään damagea, what the fuck? Älä please kuole, mä oon niin hyvin tehnyt. Ei jumalauta! Fili, kyllä mä tän vitun linnun voitan vielä. Joo, ei siinä, mä odottelen vaan. Oh boy. Mitä vittua tapahtuu? Mitä saatana jätkä hävis? Mä en näe nyt yhtään mitään, tää pasko on mun pilin vittu. Mikä tää? Pasko on sun pilis? Niin. En mä kyllä tiedä mikä muodit vittu vaivaa, kun äsken meni niin hyvin ja nyt menee ihan perset. No, tapaa mut vittu. Jos sä tonne nyt menet. Niin 420 tappaa sut. This 420 needs to stop. Nä. Ei tehdä enää koskaan noin. Eikö me just saatana sovittu, että ei noin tehdä? Minä poistun hetkeksi, mutta tulen hetken päästä takaisin. Niin joo. Niin joo, kyllä. Niin joo. Nohan se oli semmonen... Kompoliike, perkele. Just kill me. Miksi et väistänyt? Niinku pitää vittu painaa kaksi kertaa. No tapaa mut nyt uudestaan vittu, en mä jaksa sunkaan. Se oikeesti hyvä. Missä sit tosta vittu? Siis on paikalla ja ampuu ohi. Katsotaas nopeasti, voidaanko me jotenkin vaikuttaa tähän. Vitu matsin vielä lisää. Mitä tätä käytetään? Ei nyt! Voi herran pieksut. Tai miten tota vai? Noin. Ai mä käytin sen. Mitä vittua? Tapa itses. Just! Jos tää jätkä tappaa, mut saanko mä sen takas? Mulla ei oo elämää enää yhtä. Sit sun pitää kuolla. Mä just kuolin. Kyllä mä tän vitun linnun voitan vielä. Katsotaan, mä olisin tapettu jonkun muun. Mikä se oli? Ahaa, toi jatka tuli takas, totta kai. Joten me mennään sen ajaksi pois, et kuole siihen nyt. Mä löysin sen temppeliavaimen, fuck. Ai niin, täällä on tää muksu. Ja se kyllä omistaan kotoisin, mutta... Se mukaan voi blokkaa toi. Mitä vi... Ahaa, nyt se sit on jostain kotoisin.
Käydä vaan vaan saman tien toi ovi, mä vittu jaksa mennä tonne oikealle. Voi jumalauta! No anna tulla vittu. Come at me bro. Tämmönen pikku paski, ne antaa mulle kovaa kyytiä. Olen. Tehdäänpäs nyt pieni vedonlyönti, että mitä tuolta ovelta oikein löytyy? Löytyykö sieltä iso punainen paskiainen, lintu vai kenties jotain paljon paskempaa tai jotain paljon helpompaa? Wake! Mikä toi on? Oh ei, my god, saaks me hoidettua tän keikon? Kuolette. Mikä toi? Ei jumalauta, tästä tulee boss fight. Nobu Yasu! Voi vittu. Thanks guys. Tää on se muija, jonka koko fam tyyli raiskattiin. Ja nyt mä tuun sieltä ja... Se on niin, se oli ihan hirveä hirviö. Jesus Christ. Oni Genji. En mä voi tapella tonkaan, en mä voita sitä. Ogres, voi jumalauta! Nä. Miten tollanen huora olisi tarkoitus voittaa? Viip! That ain't gonna happen. Se niinku juoksee mua päin kuin joku vitu hullu lehmä. Lehmä, auta mua. Siis mä tein niinku satasen siihen damageen. Ja nyt se syöksee tulta. Mäkin voisin syöstä tulta, mutta mä käytin sen maskiin jo. Tää on fucking... Saatana. Kiva, mun lehmä on tohon lehmän takana. Voit sä väistäätkään juosta? Vittu, sä oot idioottien kermaa. Niin jo se vitu... Vaisi paska. Kele! Jumalaatu, kun sä rupeat sinä siitä saatana keihästäs hyväilemään, perkele. Oho.